Joo, kiitos Isä Jeesuksen nimessä sun läsnäolosta ja kiitos kaikesta sun hyvyydestä, Herra. Ja mitä ollaan saatu jo tähän asti kokea, Herra. Ja kiitos sun sanasta myös, mitä haluat jakaa meille tänään tässä hetkessä, Herra. Mä vaan pyydän, että menkää pois kaikki, mitä on musta itsestäni ja tulkoon sun sanasi mun suun kautta, Herra. Ja kirkastamaan sun nimeäsi, Herra Jeesus. Ja kiitos, Herra, että sä ravitset meitä hengellisesti ja puhut meille tuoreesti suoraan taivaan uuneista, Herra. Annat meille ravintoa meidän henkeemme ja sielun ja ruumiin alueella, Herra. Kiitos, Herra, me saadaan uskossa vastaanottaa. Kiitos, Pyhänkin, sinä teet eläväksi ja kosketat meidän sydämiä. Sä näet kaikki meidän tarpeemme. Ja se Jeesuksen nimessä sun käsiin kaikki. Aamen. Voitte istua. Kiitos Jeesus, halleluja. Siitä on muutama vuosi aikaa, kun Jumala antoi semmoisen taivaan strategian seurakunnalle. Ja näyn seurakunnasta ja siihen aikaan me ei oltu vielä täällä. Siihen aikaan meillä ei ollut vielä kotiseurakuntaakaan, joka meillä aiemmin tässä oli. Mutta Jumala antoi taivaallisen näyn siitä, että mitä hän haluaisi tehdä. Ja hän antoi sen ihan yliluonnollisella tavalla rukouksessa. Oltiin Saijan kanssa ja meillä oli tapana silloin varsinkin ne joka ilta olla rukouksessa. Ja puhuttiin kielellä ja selitettiin kieliä ja sitten muu tuli yksi kerta semmoinen olo, että nyt täytyy ottaa paperi ja kynä. Ja ei tullut suun kautta se tulkinta. Ja mä oon huomannut, by the way, kielten selittämisenkin, että mulla se ainakin toimii, että se ei välttämättä ole aina sanasta sanaa, vaan tuntuu, että se ladataan henkeä. Ja sitten se tulee ulos joku sanoma. Et siihenkin on vähän erilaisia tapoja, miten Pyhänkin toimii sitä kautta, mutta tuntuu, että mun henkeä ladattiin jotain. Ja mä otin paperi, mä otin kynän, sitten mä aloin kirjoittaa, sitten mä aloin piirtää ja sitten mä katson, mitä siinä on. Ja siinä luki toimintasuunnitelma. Siinä luki toimintasuunnitelma. Ja se oli toimintasuunnitelma. Mä luulin, että siihen aikaan, että se olisi yhdelle tietylle seurakunnalle. Mutta mä oon myöhemmin tajunnut, että se oli niin yleisesti näky, Jumalan näky. Mitä Jumala on tekemässä, oli tekemässä siihen aikaan, se oli 2017 muistaakseni, kun mä sain sen. Ja tässä on ollut myös itselläkin semmoista opettelua ja matkantekoa. Olet varmaan itsekin huomannut, että usko on vaellus. On vaellus. Ei se ole vain joku uskon hyppy. Että nyt mä olen täällä ja nyt mä hyppään tuonne pisteeseen B. Me voidaan yrittää, mutta me huomataan, että emme päästä sinne. Ja vaikka Jumala tekisi sen ihmeen ja veisi meidät sinne hetkessä, niin hän voi tehdä niin on tehnytkin sellaisia ihmeitä. Mutta monesti se prosessi itsessään, se matkanteko on myös se Jumalan suunnitelma. Osa sitä suunnitelmaa, vaikka me ei aina itse tunnisteta sitä. Mutta mä oon huomannut sen, että ne asiat, mitä Jumala siinä puhuu siinä hetkessä ja antoi. Ja ehkä siinä oli myös se seurakunta, missä silloin oltiin, niin ehkä olisi ollut siihen myös työkalu ja semmoista taivaan näkyä, jos olisivat vastaanottaneet. Mutta se sitten jostain syystä jäi pöytälaatikkoon niin sanotusti ja kirjaimellisesti. Mutta mulla se ei jäänyt pöytälaatikkoon, tai ehkä vähän jäikin osittain. Kunnes mä kuitenkin, kyllä mä aina uudestaan ja uudestaan palannut ja ihmetellyt sitä Jumalan armoa ja hyvyyttä, että kun hän puhuu jotain, niin hän kyllä ajattelee, että hän kanssa toteuttaa sen. Ja yksi asia, mitä Jumala isossa kuvassakin Suomessa tekee, on 5 palvelusviran ennalle asettaminen. Se oli yksi, mitä siinä paperilla oli. Eli mä voin teille havainnollistaa hyvä tämmöinen sormisääntö, eli apostolit, sitten on profeetat, eli apostoli oli peukku tosiaan, niin se kykenee liikkumaan aika notkeasti. Me nähdään, että nykyajan apostoleita voidaan ajatella moni lähetystyöntekijä esimerkiksi.
Ja he kykenevät menemään sinne julistaa evankeliumia, he kykenevät istuttaa seurakuntia, he kykenevät opettaa siellä, he kykenevät asettaa johtajat sinne paikallisesti ja niin edespäin. Ja heikon näkyy siihen ja kaikkea. Mutta sitten on profeetat. Näyttää, Jumala puhuu vahvasti profeettien kautta. Nyt tuonne ja tuonne ja tämä ja niin edespäin. Sitten on evankelistat. No joo, mutta sitä ei ehkä kuulu noin näyttää, vaan sille, että keskisormi yleensä on pisimmällä ja sille etujoukoissa. Mutta siinä on kyllä hieno salaisuus, eikä se niin salaisuuskaan, että evankelistat monesti on vähän semmoisia asenteita tämmöisiä justi. On huomannut joskus vuosien varrella on tullut evankelisteja vastaan, niin monesti he on semmoisia, että he on vaikea ikään kuin sopeutua seurakuntaan. He on monesti sillä, että kun toiset suunnittelee ja keskustelee, että mitä meidän pitäisi tehdä, niin evankelistat ryntää jossain kilometrin päässä. Ja sitten ne malttaisi jotenkin, että he tästä tarkoitus yhdessä muiden kanssa jotenkin, että sillä me ollaan vahvempi, eikä vaan sillä, että tuolla menee. Toki se voisi olla meille muille helpompaa, jos me voitaisiin ajatella, että hankitaan mukavat nojatuolit ja otetaan semmoinen mukava asento ja luotetaan se, että evankelista ja evankelistat hoitaa homman kotiin. Mutta Jeesus on antanut meille lähetyskäsky, jos muistetaan. Siinä ei sanottu, että ja evankelistat, menkää kaikkeen maailmaan ja julistakaa tätä sanomaa kaikille kansoille luoduille ja niin edespäin. Vaan että meille kaikille on annettu yleinen lähetyskäsky. Meille kaikille on annettu ilosanoma julistettavaksi. Meidän jokaisella on se suun tunnustus, niin kuin roomalaiskirjassa puhutaan, että joka suullaan tunnustaa. Eli tärkeää myös, että me harjoitetaan sitä ja löydetään niitä mahdollisuuksia, miten me tuomme sitä uskoa esiin. Mutta jos sulla on se vaikeus, jos sulla on pelko, niin älä lannistu, älä jää johonkin häpeään ja syyllisyyteen, että voi, kun mä en ole uskaltunut avata suuta tai jotenkin tuoda uskoa esiin. Se ei ole Jumalasta se häpeä ja syyllisyys, vaan hän haluaa auttaa siinä, että sä saat kukoistaa. Mutta todellakin. Ja sitten paimenet, niin kuin mullakin on nimettömässä, on sormus siinä. Paimen on vähän niin kuin naimisessa seurakunnan kanssa. Ja on todella sitoutunut siihen lauman kaitsemiseen. Ja hänellä on semmoinen rakkaus seurakuntaa Kristuksen ruumista kohtaan. Hänet on oikein niin kuin vihitty Kristuksen ruumiille, vaikka hän on osa sitä myöskin. Mutta se on niin kuin erityinen armotus. Ja sitten on opettajat ja en tiedä miten kullakin on, mutta pikkurilli ja sillä kaivetaan ne paikut korvista sitten. Opettaja tuo sen kirkkaan, selkeän sanoman toivottavasti ainakin. Mutta nämä kaikki on tarkoitettu Kristuksen ruumiin varustamiseen, meitä jokaista varustamaan. Eli nämä on Jumalan tarkoitus, että myös Suomessa kaikki nämä 5 virkaa olisi voimassaan, niitä ei ole kumottu missään kohtaa Raamattua. Ja heidän tehtävä on varustaa meitä näillä erityisillä osa-alueilla, mihin heillä on armotusta. Ja mun tehtävä on tässä varustaa teitä, sillä mitä minulla on teille antaa. Ja tavoitteena on, että ihmiset nousee penkistä ja mulla on sen verran usko, että mä tiedän, että tänään nousette vielä penkistä. Mutta myös sillä ajatuksella, että mennään ja jotenkin vaihdetaan hengen voimassa. Että mennään siinä hengen täyteydessä, että sä saat kokea kasvua, sä saat kokea tänäänkin, että Jumala puhuu sulle, eikä vaan Joosua puhu sulle jotain kivoja, kauniita sanoja tai vähemmän kauniita sanoja. No mitä syykin kuukankin suuhun tuo, vai että mitä henki suuhun tuo mieluummin näin. Mitä pyhänkin tuo sydämellä ja suun kautta ulos. Mutta jotenkin koen nyt tärkeää, että mä tuon tätä näkyä esiin. Että koska Jumalalla on strategia seurakunnalle. Hänellä on strategia Kristuksen morsiamelle tässä maassa ja tässä kaupungissa. Ja me ollaan yhtä Kristuksen ruumista. Sillä ei ole niinkään merkitystä, että mikä sun nimellinen kotiseurakunta on tai onko sulla tällä hetkellä tai niin edespäin, missä harjoitat uskovia yhteyttä. Mutta se on niinkään iso kuva, mitä Jumalan sydämellä on ja hän on laskenut samaa näkyä monille muille.
Ja toiset on ehkä saanut pienemmän palasen ja heillä on se ymmärrys siihen osa-alueeseen ja toiset näkee isomman kuvan ja voi siten ymmärtää vähän paremmin kokonaisuutta ja niin edespäin. Mut siinä todellakin semmoinen ennalleen asettaminen, sitä Jumala on tehnyt jo vuosikausia ja tekee edelleen. Varustaminen ja mä nostan siihen liittyen asioita esiin, että Jumala varustaa seurakuntaa. Sä ymmärrät sen, että jokainen meistä on saatu tai jouduttu käymään peruskoulu ihan riippuen siitä, että miten asian on kokenut. Tai on saatu tai jouduttu opiskelemaan ruotsin kieltä tai niin edespäin. Niin mulla itsellä kauheasti jäänyt käteen siitä, pitäisi joskus mennä Ruottiin vaikka juttelemaan sinne. Tietysti täytyy katsoa, mihin alueella menee, ettei käy huonosti mun ruotsin kielen osaamisella. Mutta kuitenkin, niin että koulujakin käydään sitä varten, että me opimme jotain. Jumala kasvattaa meitä, hän haluaa opettaa meitä, hän haluaa varustaa meitä. Asia on joku tarkoitus. Ne asiat, mitä sun elämässä tällä hetkellä on, niin ne on tarkoituksella, ne ei ole sattumalta. Nekin asiat, mitä sä niin kovasti rukoilet, polvet niin verillä joka ilta ja aamu ja joka hetki, että Jumala, mä haluaisin jo niin skipata tämän osion mun elämästä. Niin pikku vinkki, että monesti Jumala odottaa, että sun sydämessä tapahtuu joku muutos niiden asioiden keskellä. Se ei ole niinkään se olosuhde ongelma, vaan meidän sydän. Ja sydämessä on jotain työstettävää. Ja okei, kyllä vihollinenkin, hän on tullut varastaa, tappaa ja tuhoamaan. Hän yrittää niinkin oikeasti nuijia meitä hengiltä. Mutta kun Jumala on niin mahtava, että kaikki ne vihollisenkin hyökkäykset, niin Jumala on voimallinen kääntää ne sun voitoksi, jos sä pysyt hänen rakkaudessaan ja itse asiassa juurrut vaan syvemmälle Kristukseen. Sekin on, mitä vihollinen suunnitellut sun tappioksi, niin koituu sun voitoksi. Ja sä nouset siitä entistä vahvempana. Sitten kun sä oot nyt rähmälleen mennyt ja sä oot sieltä, että ei vitsit, tuleeko tästä mitään. Mutta kun sä nouset sieltä, sä juurrut vahvemmin vaan Kristukseen, hänen rakkauteen, sä antaudut ja sä sanot, okei, tuntui miltä tuntui, näytti miltä näytti. Mä pitäydyn sun sanassa. Mä luotan siihen, mitä sä oot sanonut minusta ja mitä sä oot luvannut mulle. Mä otan siitä kiinni ja silloin sä nouset entistä vahvempana. Mutta todellakin on semmoinen yleinen valmistamisen aika meneillään ja edelleenkin ja toisaalta jos puhutaan hengenliikehdinnästä, niin onhan semmoisia ollut aiempina vuosinakin ja ehkä viime aikoinakin kuullut semmoista ja nähnyt ihan hyviä merkkejä, että voisiko olla ja semmoisia sadepisaroita, mitä vähän tipahtelee sinne sun tänne. Niin kuin Hilja Aaltonenkin puhuu profetioissaan näistä sateista. Mutta kyllä Jumala haluaa ottaa meidät kaikki mukaan. Se on hänen ykköstavoite. Mutta Jumala kyllä toteuttaa suunnitelmansa, mutta se, että hänen tahtonsa, että sä oot mukana siinä. Sä et missaa sitä täyttä elämää, mikä hänellä on varattuna sun varalle. Ja se täysi elämä on tässä ja nyt. Se ei ole sitten joskus, kun sä saat nähdä sen täyteyden, sen profetian toteutuvan, mitä sun yli on joskus puhuttu, tai koet sydämessä se kutsua johonkin. Ja jollakin on se vaihe, että ei vielä tiedä, että no mitä mä tekisin tällä elämällä. No mitä jos aloitat siitä, että sä vaan katsot Jeesukseen, koska siitä me aloitetaan ja siinä me pysytään. Se on sen juttu. Jeesus on se juttu. Jos sä mietit, mikä sun elämän tarkoitus, niin Jeesus. Se suhde elävään Jumalaan on sun elämän tarkoitus. Se on se ykköskutsu on rakastaa häntä kaikesta sydämestä, kaikesta voimasta, kaikilla sielu. Kaiken mitä sulla on, niin rakasta Herraa sinun Jumalaasi. Ja siinä on kaikki. Sä rakastat häntä, niin kaikki muukin tapahtuu. Sä otat vastaan itsellesi rakkauden, sä luovut itsesyytöksestä. Jos sä rakastat häntä, niin sä rakastat myös hänen sanansa ja hänen totuutta. Ja totuus on, että sä olet rakastettu. Et sä silloin voi pitää kiinni mistään itsesyytöksestä vaikkapa. Tai sä et voi pitää kiinni katkeruudesta, kun sä tiedät, että Jumala rakastaa myös heitä yhtä paljon kuin suakin. Ja niin edespäin. Sieltä virtaa vaan. Sä olet kiinni siinä lähteessä ja lähde on sinussa. Niin
Ja sä et laita esteitä, sä et padota sitä, niin se vaan virtaa sun kautta. Eli täysi elämä on tässä ja nyt, ei sitten joskus, mutta meillä on näitä prosesseja elämässä, jokainen me tunnistetaan niitä. Mä aina kiitän tunnistaa, että mulla on jatkuvasti jotain prosesseja menossa. Kun me saadaan voitto jostain, me tunnistetaan, että meillä on joku toinen osa-alue. Meillä on koko ajan Jumalan työpöydällä, mutta se ei huono juttu, se on hyvä juttu. Se tarkoittaa, että hän näkee jotain niin kuin toivoa meidän kanssa, että kannattaa työstää. Ja hän työstää, mutta siinä on kyse myös siitä, että sanotko sä, että tahdon vai että en tahdo. Ei hän niikä tule väkisin edes rakastamaan sua. Hän hyvyydellään vetää meitä puoleensa ja parannuksen tekoa. Silloinkin kun me lähdetään kovettaa sydäntä, niin hän tulee houkuttelemaan meitä hänen läheisyyteensä. Mutta tämmöinen valmistamisen aika, ja Jumala puhuu siitä, että kuin tärkeää opetuslapseutus on. Just se, että me aktivoidutaan jokainen. Me ollaan niitä opetuslapsia. Sä tiedät, Jeesuksella oli opetuslapsi, oli ne 12, oli 70 ja oli vaikka kuin isot kansanjoukot, mitkä seurasi. Mutta me olemme opetuslapsia. Mitä se tarkoittaa? Eli me opimme jotain. Me otamme vastaan Jeesukselta jotakin. Eikä me ole sellaisia pässinpäitä, että mä ajatellaan, että mä 20 vuotta sitten opin kaiken Jumalasta ja nyt mä olen vaan täällä omahyväisesti hurskastelemassa muiden keskellä, koska mähän tiedän paremmin kuin muut. Ei. Sä oot edelleen opetuslapsi. Ja jos on semmoinen asenne, niin sit sä joudut luokalle ja jälki-istuntoja ja niin edespäin. Mutta ei tule piiskaa ainakaan kauheasti. Selittää hellästi. Mutta sä teet ne raskaläksyt siitä. Joo. Ja kyllä mä oon itse heittänyt aikamoisia sakkolenkkejä välillä, että se Israelin 40 vuotta erämaassa, niin varmaan moni meistä on myös kokenut niitä vaiheita elämässä. Ja ihan rehellisesti sanottuna, ne on johtunut meistä itsestämme. Et sä voi ketään muuta syyttää. Älä syytä Jumalaa. Mä syytänkin pastoreita, kun sieltä takapenkistä. Joo. Mutta se on tietysti, joo. No, hyvä, että Jeesus on kantanut nekin syytökset ristille. Halleluja. Mutta se on raaka realiteetti, mitä on nähnyt vuosien saatossa. Et ihan omassa uskovaelluksessakin, että on ollut niitä hetkiä, kun on vain jotenkin jämähtänyt penkkiin kirjaimellisesti ja kuvainnollisesti. Ja jotenkin ei ole semmoista hengen elämää, todellisuutta ollut niinkään kauheasti. Ja jotenkin sitä vaan on elänyt elämää sen sijaan, että kulkee Jeesuksen kanssa. Ja jotenkin jatkuvasti kokee, että mä olen hänen kanssa, hän on mun kanssa ja mä saan kasvaa hänen tuntemisessaan. Ja mä saan kulkea hänen voimassaan. Että se on vain joku kirjantietous, mitä meidän koulun penkillä on ollut, että päntätty asioita ja sitten meitä on tentattu, kokeita ja sitten meitä on arvioitu, että miten me suoriudumme. Ja kyllä useimmat meistä on kuitenkin päässyt seuraavalle luokalle. Mutta kyllä mä muistan sen, kun mun äidinkielen opettajakin sanoi joskus, kun oli tullut 5 kokeesta, niin että Joosua, minä luulin, että sinä olet kunnon poika. Joo. No. Se oli semmoista. Mutta toisaalta myös äidinkielessä sitten niin oli niitä hyviä hetkiä, että senkin aikaa kun sai 5, niin ainekirjoituksessa sitten mun ainekirjoitus otettiin oikein mallikappaleeksi, mitä sitten näytettiin muillekin luokille, että katsokaa tosta. Joo, mutta
kuitenkin se tarkoitus, että Jumalan sydämellä on se, että hän haluaa nostaa meidät kaikki. Että me kaikki ollaan mukana yhtenä rintamana, yhtenä armeijana ja me kaikki ollaan tärkeitä osasia Kristuksen ruumiin jäseninä. Ja olisi se aika, että sä niin oikeasti tiedostat sen, että sinä olet arvokas ja tärkeä. Ja todella moni on pettynyt ja jäänyt sivuun. Ja ehkä parhaimmillaan saadaan raahattua itsemme uskovien yhteyteen. Mutta silti ollaan sen pettymyksen kanssa. Ja me ollaan jumissa. Ja Jumala ei pääse nostamaan meitä ja viemään eteenpäin. Ja se on meidän oma valinta, mitä me tehdään. Luovutaanko me siitä pettymyksestä? Mä tiedän moniakin on kutsua palvella esimerkiksi pastorina, paimenena seurakunnassa. Ihan joskuskin olin Suomen teologisessa opistossa ihan raamattokurssilla, eli vapaakirkon. Niin mä tiedän, että senkin koulutuksen kautta ihan pastorin linjan on moni käynyt. Ja en tiedä, iso osa heistä on ihan sivus ja tosi moni on kokenut pettymyksen. Ja en tiedä mitä he tekevät, mutta se on hyvin yleistä. Ja Jumalan kutsu käy läpi tämän kansan. Hän on nostamassa uudelleen kutsuja. Hän on muistuttamassa siitä ensin rakkaudesta, siitä innosta, mikä sulla oli alkuun, kun sä rakastuit. Ja sun sydämelle tuli näky. Ja sun sydämelle tuli palo. Sun sydämelle tuli halu kertoo Jeesuksesta. Sä tajusit, kuin mahtava Jumala on. Ja kuin arvokasta se on, mitä sä oot saanut. Mutta sitten tuli pettymys, kun ihmiset suhtautu penseesti tai ei tullut sitä läpimurtoa, mitä sä odotit ja niin edespäin. Tai se ei heti otettukaan jonkin seurakunnan työntekijäksi tai sananjulistajaksi, vaikka ilmoittaudut innokkaasti, että tässä mä oisin ja voitte järjestää mulle kiertueen, että kyllä mä voin ihan koko Suomeen mennä ja muihinkin maihin. Sitten kun ei otettu onkea sitä, niin voi ei. Jollain lähtee jopa tällä lailla, että innostutaan super paljon ja sitten ollaan jo isoja johtajia, vaikka ei ole vielä ensinkään alistuttu johtajuuden alle. Jos ei esimerkiksi alistu johtajuuden alle, auktoriteettien alle, niin ei ikinä voi kasvaa johtajuuteen. Miten sä kuvittelet, että sä voit johtaa, jos et sä itse ole ensin johdettavana? Mä itse voin kertoa, että johtajuuskoulutus mulla on ollut tosi paljon tullut itse asiassa niin sanotun maallisen työn kautta. Mä olen leipätyötä, niin rakennusinsinööri ja viimeksi tehnyt työjohtohommia. Edellisessäkin firmassa oli rakentamassa 3 kerrostaloja ja ajotunnelia. Ja tällä lailla, mutta mä oon sitä ennen ollut myös kirvesmiehen hommissa, rakennusmiehen hommissa. Mä oon siivonut raksalla ja kaikkea tehnyt. Ja mä oon ottanut käskyä vastaan, mä oon ottanut ohjeita vastaan. Mä oon hyväksynyt sen, se on roolijakoa. Se on roolitusta, se on, että meillä niin työmaallakin, rakennustyömaalla on yhteinen tavoite. Me rakennetaan sitä rakennusta, vaikka kerrostalotyömaa. Siellä on erilaisia ammattilaisia, joilla on erilainen osaaminen. Vaikka raudottaja. Mikä on raudottaja? Moni teistä ehkä tiedä, mikä on raudottajassa, mutta kerrostaloakin, kun tehdään betonirunkoja niihin, niin betoni raudoitetaan. Muuten se itsessään, vaikka se on kova materiaali, se ottaa puristusta vastaan, mutta se ei kestä yhtään vetoa. Se ei ole vetolujuutta. Se halkeaa nopeasti. Mutta sinne isketään rautaa sekaan. Ja raudottajat tekee se, heillä on ammattitaitoisia. Ne saattaa näyttää jopa muiden rakentajien silmään joskus aika monimutkaiset ne raudotuskuvat. Siellä on monta kerrosta niitä raudotuksia saattaa tulla tämmöiseen kerrostalon välipohjaankin, niin sanottuun holviin sanotaan. Ja sitä rautaa tulee ihan mieletön määrä. Mutta ne on niinkö päteviä kavereita, jotka tietää se homma. Ne katsoo kuvaa ja tietää heti, että pistetään tuohon työraudat alle ja siihen laitetaan alapintaraudotusta ja ylempää alapintaraudotusta ja sitten pistetään
vähän pukkeja sinne, raudoituspukkeja, että saadaan sitten yläpintaraudoitukset asennettua. Sitten siellä on jotain pigaria, ja niiden kohdalla täytyy olla vahvikkeet, ettei se ikään kuin iske sieltä läpi, kun tulee kuormaa päälle ja niin edespäin. Ja mä oon itse tarkistanut näitä raudoituksia, että mä oon joutunut opettelemaan myös sitä työjohtohommissa. Mutta rakennustyömaakin, se on tiimipeliä. Miettikää, minkälainen kuva siitä, kun rakennetaan taloa. Me olemme Kristuksen huone. Me olemme Jumalan huone. Me olemme eläviä kiviä. Kuulostaako tutulta? Ehkä Raamatussa on mainittu jotain tämmöistä. Maybe, maybe not. Yes. Okei. Okay. Peukku. Onko mainittu? On mainittu. Me ollaan eläviä kiviä, eikö? Mutta se on tärkeää nähdä se, että mä en ainakaan työjohtajana kauan katsele semmoisia ihmisiä, jotka tulee työmaalle, lampsii sinne ja ikään kuin tulee töihin. Sitten kun mä käyn vähän tsekkaan, että kuinka homma etenee, ei mitään tapahdu. Kädet on taskussa, ollaan puhelimessa ja popitetaan mankasta musiikkia ja tykätään istua kahvilla vähän liian pitkään ja väärään aikaa ja niin edespäin. Ja lähdetään, tullaan myöhässä, mutta sitten ymmärretään korjataan loppupäivästä, että lähdetään ajoissa. niin en mä työjohtajana katso pitkään semmoista. Silloin hän ei hoida tehtävänsä. Ja silloin mun täytyy sanoa, että kiitti ja heippa. Tietty, jos on palkattu omilla listoilla, se on vähän vaikeampi prosessi siinä kohtaa, jos se ei ole koeaika menossa vielä. Mutta moni Kristuksen ruumiin jäsen on ikään kuin sivuun laitettu. Mutta se sivuun laittaminen on tapahtunut meidän omasta toimesta. Koska me on otettu se passiivinen asenne. Ei mua nappaa, en mä jaksa ja pitääks mun, en mä viittis nyt. En mä jaksaisi nousta maanantai-aamuna, enkä oikeastaan tiistai-aamunakaan. Ja oikeastaan työ on aika syvältä. Jumalan huoneen rakentaminen, se tapahtuu ennen kaikkea pyhässä hengessä, hengen kautta. Mutta siinä on meidän oma osuutemme. Se on myös raakaa työtä. Ja me tarvitaan kestäväisyyttä. Ja Jumala haluaa ottaa takaisin ne sivusta katselijat siihen hänen huoneensa rakentamiseen. Ja niin kuin siellä kerrostalotyömaallakin on työjohtajia, se on yksi rooli, on vastaava työjohtaja, jolla on suuri vastuu sitä työmaasta niin kuin viranomaisten edessäkin. On valvojia, jotka välillä käy tsekkaamassa siellä, että tilaajan puolelta ja on rakennussiivoajia ja apumiehiä ja naisia ja kirvesmiehiä ja kirvesnaisia ja vaikka mitä. Kalusteasentajat ja lattiamiehet ja maalarit ja tasoteäijät ja sähköasentajat, putkimiehet ja torninostorin kuljettajat ja vaikka mitä. Siellä on vaikka ja mitä, kuulkaa, oikeasti. Ja ikään kuin jonkun rooli saattaa näyttää vähäpätöiseltä. Eihän toi kaveri, eihän vaadi paljon älylahjoja, että ottaa tuosta laudan ja vie noita toiseen paikkaan. No itse asiassa olen huomannut, että kyllä sekin vaatii jotain älylahjoja, että joskus saattaa tavara mennä ihan väärään paikkaan. Vaikka olet näyttänyt muutaman kerran se homma. No joo, anyways. Mutta kuitenkin itse asiassa, jos ei se kaveri tee sitä ikään kuin vähäpätöisen näköistä yksinkertaista työtä, joka on raakaa työtä, se on duunia, sä kannat niitä tavaroita paikasta toiseen, niin se vaatii niinkö hyvää fyysistä kuntoa. Mutta jos ei ole tämmöisiä auttavia kavereita, niin sitten ne ammattimiehet, vaikka timpurit, niin ne joutuu itse roudan ne kamat. Niin menee aikaa semmoiseen, että ikään kuin, että tavallaan kuka tahansa osaisi tehdä sen. Sen sijaan, että he voi keskittyä siihen, mihin he on harjaantunut. Ehkä vuosikausi, ehkä vuosikymmeniä he on oppinut sitä ammattiansa. Ja se on todella tärkeää, että me jokainen ollaan omalla paikallamme ja se on todella arvokasta. Ja niin kuin me nähdään, se kuva, mitä mä tässä kuvaan, on osa sitä Jumalan suunnitelmaa. Me nähdään Raamatusta se. Me nähdään, että se on se hengellinen kasvu myös. Mutta että esimerkiksi mä oon ollut apumiehenä, mä oon kantanut niitä lautoja ja sementtisäkkejä vaikka mitä. Sitten musta tuli vanhemman kirvesmiehen työpari ja on myös ollut kisäliopissa oman isäni kanssa, joka on kirvesmies. Mutta kuitenkin, sitten mä olin nuorempi
timpuri ja sitten mä olin timpuri ja sitten mä olin sitä ja tätä ja tota ja sitten mä oon työjohtaja ja sitten mä olin vanhempi työjohtaja ja sitten mä sain kenkää. Mutta se ei ole se luonnollinen kehityskaari, se vaan nyt olosuhteet välillä iskee. Ihmiset ei halunnutkaan ostaa kerrostalokämppiä enää, kun ne on niin sikakalliita. Ja ne on sikakalliita. Ja sit mä oon tässä teidän edes. Olin mä silloinkin. Mutta se on sitä mun leipätyötä. Mutta mä oon oppinut sen johtajuutta. Mä oon oppinut arvostamaan jokaista sekä työmaalla. Mä oon oppinut arvostamaan jokaista Kristuksen ruumiin jäsentä. Mä oon oppinut näkemään sen, mitä teihin on asetettu, koska Jumala on antanut mulle hengellisen näkökyvyn. Ja mun tehtävä on auttaa teitä nousemaan. Ja se on osa sitä näkyy, mitä Jumala puhuu. Että meidän täytyy varustaa Kristuksen ruumiin jäsenet. Auttaa heitä nousemaan. Mutta meidän tehtävä on rohkaista, että hei, sun olisi aika ottaa jotain askelia. Ja toinen haluaisi vetää pikajuoksuun johonkin. Ja mä tiedän, että okei, tämä kaveri, jos sä lähtenyt pikajuoksuun ryntäämään tonne, mitä sä ajattelet, että se on nyt seuraava etappi, niin hän kuuttaa kaikki voimansa ja hän ei saavuta sitä lopullista päämäärää. Että hän missaa tässä matkalla muutama asia. Ja sitten mun täytyykin sanoa, että hei, nyt hidastan vähän. Tässä olisi muutama juttu, mitä Jumala haluaisi puhua sun elämään. Ja se on sitten toinen juttu, että kun osataan ottaa vastaan ja myös siinä tarvitsee Jumalan armoa ja rakkautta, että osaa oikealla lailla yksilöllisesti auttaa ihmisiä. Se ei ole aina ihan itsestään selvää. Mutta mä oon oppinut sitä, että meillä on erilaisia rooleja. Se ei tarkoita, että toinen olisi arvokkaampi. Työmaallakaan ikään kuin työjohtaja oli jotenkin parempi ihminen. Mä hämmästelen sitä, että kun mä olin ensin ihan duunarina hommissa ja mä aina kuulin sitä kaikkea vinoilua ja vitsejä insinööreistä ja työjohtajista ja kaikkea. Ja ne on semmosia tämmöisiä ja kauheita vitsejäkin. Ja sitten kun mä itse olin siinä tehtävässä, niin sitten mä ihmettelin, että mä oon sama äijä edelleen. Ja nyt mä oon yhtäkkiä jotenkin huonompi duunareiden silmissä. Mut mä osasin silti arvostaa heitä. Ja se oli rohkaisevaa tietysti nähdä, että kuitenkin halusi siellä työmaa-olosuhteissakin kohdata ihmisiä, pysähtyä heidän kohdalle ja kysyä, että mitä sulle kuuluu. Eikä vaan, että työ. Että mitä sulle kuuluu, koska me ihmiset palvelemme. Me ihmiset teemme niitä asioita. Jumala on valinnut käyttää meitä ihmisiä hänen suunnitelmissaan. Meidän on tärkeää rakentaa tätä, niin kuin Saija sanoi aiemmin tuossa kolehtipuheessa, sitä, että me olemme perhe. Me olemme Jumalan perheväkeä, Jumalan huoneväkeä. Ja meidän on tarkoitus kohdata toisiamme rakkaudella. Ihmisinä, Jumalan lapsina. Eikä vaan, että jollain hyödykkeenä, mitä hyötyä meidän seurakuntamme saisi tästä ihmisestä. Tai mitä minä hyötyisin tästä ihmissuhteesta. Eikö se ole aika raadollista? Ja kuitenkin näin monesti toimitaan. Ja se ei ole Jumalan mieleen. Ei ollenkaan. Vaan rakkauden kautta vaikuttava usko. Että rakkauden kautta me kohtaamme toisia. Rakkauden yhdysside. Ja perheessä on tarkoitus valita rakkaus. Ei eripura, ei semmoinen erottelu, ei semmoinen luokittelu. Vaan meillä on samalla viivalla Jumalan edessä, mutta meillä on erilaisia rooleja. Ja meillä on se lähetyskäsky, minkä Jeesus antoi meille. Meidän olisi tärkeää yhdessä seurakuntana täyttää se tehtävä, mitä Jeesus sanoi. Luetaan tästä evankeliumin Matteuksen mukaan luku 28, eli se viimeinen luku. Jakeesta 18. Ja Jeesus tuli heidän tykönsä ja puhui heille ja sanoi, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Huomaatteko? Jeesus puhuu opetuslapsista. Edelleenkin, että hän saa opetuslapsia. Tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Kenen? Meidänkö opetuslapsiksi? Munko opetuslapsiksi? Ei vaan hänen opetuslapsikseen.
kastamalla heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Ei auta tukeutua vain yhteen jakeeseen, jos mietitään opetuslapseuttamista. Sehän ei tapahdu vaan sillä, että nyt mennään ja kastetaan Isä ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja tämäkin on hyvä huomata, että on vain yksi jae, missä mainitaan Isä ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja sitten jostain syystä apostolit kastoi Jeesuksen Kristuksen nimeen, mutta yhtä kaikki molempia on hyvä käyttää. Hän on kolmiyhteinen Jumala. Ja saadaan siinä turvallisen mielen, että ei tarvitse pelätä, että onko kastettu väärään nimeen, jos on Jeesuksen nimeä tai Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeä kastettu. Kun ollaan sama isän lapsia. Mutta kuitenkin se itse opetuslapseuttaminen ei tietenkään tapahdu vaan sillä, että nyt uitetaan joku jossain vedessä. No niin, nyt on siinä opetuslapsia. Valmis tuote uunista ulos. Seuraava. Next one please. Se ei mene niin tietenkään, vaikka nyt joudun vähän niin kuin sivuumaan jotain kirkkokuntaa tai jotain, niin siellä osittain ainakin on, ja jotkut ehkä, meitähän mahtuu moneen lähtöön, että ei kaikki mitä vaikka isossa kirkossa opetetaan, niin eivät kaikki ajattele samalla tavalla, mutta on tosiaan, että tämmöistä perinteistä mallia, että kastetaan ja sitten ollaan jotenkin siinä pelastuksessa ja sitten ollaan jotenkin valmiita tietyllä tavalla. Sitten on konfirmoinnit ja ehtoolliset ja tämmöiset, millä vahvistetaan sitten. Ja silti herää kysymys, että mä en muista tarkkaa prosenttia, mutta Suomessakin esimerkiksi luterilaisen kirkon jäsenistä mun mielestä oliko jopa semmoinen tilanne, että iso osa ei enää edes usko Jumalaa. Miettikää sitä. Et mun mielestä silloin on mennyt jotain pieleen. Silloin on missattu todellinen opetuslapseutus, jos on vaan tyydytty kasteeseen ja siihen, että on eri parit ja ehtoollista tai joulunviettoa joskus. Se ei ole opetuslapseuttamista. Mutta myöskin isossa kirkossa on tosi paljon hyvää työtä tehty. Ja muun muassa Turussa on jopa, mä en ole varma, onko he edelleen siinä ihan luterilaisen piirissä, mutta ihan opetuslapsiverkoston nimellä. Ihan hän kirjaimellisesti on saanut sen näyn sydämelle, että he haluavat opetuslapseuttaa. Ja se on ihan just oikeaa asiaa. Me olemme opetuslapsia ja sinä voit opetuslapseuttaa muita. Sinä voit jakaa sitä, mitä Kristus on sinulle antanut. Sinä voit olla edesauttamassa, että Jeesus saa lisää opetuslapsia. Meistä jokainen. Se on meidän jokaisen tehtävä. Ja tässä Jeesus sanoi, ja opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Eli tässä on justiin se, että me opetetaan ja me opetuslapseutetaan. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Eli se ei tapahdu meidän omassa voimassa, vaan hän on meidän kanssamme. Mutta meidän täytyy ottaa kiinni siitä, mitä Jeesus on opettanut ensin. Ja mitä hän on opettanut sulle. Ja sä voit jakaa sitä eteenpäin. Se on niin kuin oppimisen suurin, korkein aste, kun sä opetat muita. Sä otat sen käytäntöön ja sä elät sitä todeksi. Sä voit sanoa, että sä tiedät tämän asian. Mä oon jo oppinut tämän, mutta missä se näkyy sun elämässä? Se on todiste sulle ja se on todiste ulkopuolisille. Että missä oikeasti meet siinä, että mitä sussa Kristus on saanut tehdä eläväksi. Mieti sitä oikeasti. Mutta syyllisyys ja häpeä ei kuulu nyt tähän kuvioon. Eli jos sä nyt ajattelet, että voi ei, mä olen epäonnistunut tässä. Mene vaan Herran eteen, anna hänelle se. Mulla itsellä esimerkiksi oli vuosikaudet esteenä, niin ihmispelko. Ihmispelko, mulla oli häpeä, mulla oli syyllisyyttä todella paljon. Ja mä halusin kyllä sydämessäni, että mä voisin kohdata muita ja Jumala voisi koskettaa ihmisiä mun kautta, mutta mulla oli hirvittävä pelko siihen muiden ihmisten kohtaamiseen ja sosiaalisten tilanteiden pelkoa ja kaikkia mahdollista. Mutta Jumala on auttanut minua näissä asioissa eteenpäin. Mutta jotenkin se Jumala haluaa laittaa tämmöisen liikehdinnän liikkeelle.
se on ikään kuin ketjureaktio. Tästä puhutaan myös, että se on orgaaninen seurakunta, se on elävä seurakunta, se on moninkertaistuva seurakunta. Mieti sitä, että jos kaikki, ketä tässä huoneessakin istutaan, niin jos me vaikka tämän vuoden aikana Herran armosta saamme yhden ihmisen johdattaa Jeesuksen luo, olla siinä välikappaleena, ja Herran armosta vielä saisi mahdollisuuden opetuslapseuttaa tätä ihmistä. Ja siinä on jo tuplattu tämä väkimäärä, niin Kristuksen ruumi siinä on ikään kuin jakaantunut hyvässä positiivisessa mielessä. Syntynyt klooneja, sä kloonaat itsesi, tulee yhtä mallikelpoinen kappale sieltä ulos sitten, vähintään. Vai miten se sitten meneekään? Tai toinen voittaa 2, toinen voittaa 3 ja niin edespäin. Ja jos miettii koko elämänkaaren aikana, niin se on aika valtava määrä ihmisiä. Ja toki sana myös opettaa siitä, että on kylväjiä, on niitä, jotka kastelee ja on niitä, jotka niittää. Eli sun ei tule väheksyä sitä, että jos sä olet kylvänyt tai sä olet ollut kastelemassa tavalla tai toisella, että sä kohtaat Kristuksen rakkaudella jotakutakin. Sä armahdat köyhää vaikka tai sanot lempeitä sanoja, teet hyviä tekoja, pyhänkin ohjaa niihin, eikä vaan se, että se on joku ulkokultainen suoritus, vaan motiivina on rakkaus. Mutta joka tapauksessa, että me Kristuksen ruumis yhdessä toimii. Me yhdessä täydennämme toinen toistamme. Ja Jumala silloin jo näytti siitä kuvan tsunami-aallosta ja että jotain voimallista Jumala tulee tekemään. Ja siihen liittyy monia muitakin asioita, mutta se jotenkin, mitä itsekin kotiseurakuntana aikana opin ja kasvoin, niin paljon se oli sitä, että pienellä porukalla istuttiin ja oli sitä keskinäistä rakentumista, armolahjojen käyttämistä ja opetuslapseuttamista siinä. Eli sinä voit olla myös opetuslapseuttamassa toista uskoa. Me voimme auttaa toinen toisiamme, ymmärrätkö? Kun me tullaan yhteen, me voidaan rakentua siinä. Toki tämä on tämmöinen tilanne, kun meillä on tämän sunnuntai-kokous, niin tämä on, että täältä edestä tulee tämmöistä opetusta ja julistusta, mutta meillä on esimerkiksi huomenna kello 18 kasvuryhmä, missä on enemmän tilaa sille keskustelulle. Tai että jos sulla on henkilökohtaisia ihmissuhteita muiden uskovien kanssa, saat kohdata heitä ja kannattaa pitää uskon asiat esillä myös, että vaan puhu niitä, näitä ja noita. Vaan että teillä on oikeasti Jeesus keskiössä siinä, ja silloin te rakennutte siinä. Ja pyhänkin pääsee vaikuttaa tahtomista ja tekemistä. Mutta se on tosi tärkeä juttu. Jumala haluaa aktivoida kaikki uskovat, nekin, jotka on pettynyt, jäänyt sivuun. Ja jotenkin tosi monella on jäänyt kesken se opetuslapseutus. Että on tultu uskoon, on puettu vaipat päälle ja istuttu penkkiin. Ja siihen se sitten jäikin. Mutta se ei ole Jumalan tahto. Ja mä en sano sitä syyttäen, vaan mä sanon rohkaisuna, että hei, on vielä enemmän. Se ei ollut siinä. On vielä enemmän. Hänellä on paljon enemmän jo parempaa varattuna. Ja mä koin, kun uudistuin uskossa, että siitä lähti seikkailukäynti. Mä en tajunnut, kuin hullun siistiä on oikeasti Jumalan asiat. Olla Jumalan kanssa liikkeellä. Kuin mahtavia kohtaamisia on tullut. Ja mä oon saanut henkilökohtaisesti kasvatusten olla ja face to face keskustelus lyhyt tai pidempi, niin jo tuhansia ihmisten kanssa. Kertomassa Jeesuksesta. Ja mieti sitäkin, että jos sä rohkaistut vaikka katuevankeliointiin, niin kuinka paljon sä voit tehdä hyvää. Sä voit kylvää uskossa. Sä voit kohdata ihmisiä uskossa. Sä voit vaikka, mä tänään otin ja itteni niskasta kiinni ja otin ne Uusi tie vai Uusi elämälehdet, mitä nämä on, mikä niiden nimi? Uusi elämälehdet ja sitten mä otin tommosia trakuja ja pistin naapureiden postilaatikoon. Ne oli aika pitkää siinä olohuoneen pöydällä odottamassa, että mä saan itseni liikkeelle. Mutta tänään sain ja sitten mä huomasin, että en mä ehtinyt koko kortteli ympäri, kun ne jo loppu kesken. Täytyy ottaa lisää tänään. Mutta sitten mä en tiedä kaikkea sitä, mitä tapahtuu, kun mä uskos kylvän ne lehdet. Konkreettinen asia, mä kylvän ne sinne postilaatikkoon. Ja mä odotan, että siinä on joku siemen, että se saavuttaa sen ihmisen ja rukouksiin saa jättää sen sinne.
että ne ihmiset ei heittäisi suoraan jonkin paperikeräykseen tai johonkin. Vaan että ne oikeasti katsoisi ja ihmettelisi ja päivittelisi. Ja sitten mieluusti vaikka juttelee kavereille, että tiedätkö minkä lehden mä sain. Ja siellä on joku Aki ja Maaritti ja sitten siellä oli todistus, kun joku kuoli ja sitten se näki jotain juttuja taivaassa ja helvetissä ja kaikkea. Ja ei hyvänä aika näitä Jeesus-ihmisiä. Ja voiko sä uskoa tämmöistä? Mieti ja sitten siellä oli tämmöistä ja semmoista. Ja näin ihmiset yhtäkkiä onkin vähän niin kuin kertomassa Jumalan ihmettöistä toisille, vaikka ne ei uskoisi. Ja siinä yhtäkkiä voi syntyä jotain uskoa. Mutta jos mä en tee sitä, jos mä en vie sitä lehteä naapureiden postilaatikoihin, no ehkä ne joskus saa jotain muuta kautta sit sanomaan, mutta se on just tosi merkityksellinen juttu, että sä lähdet liikkeelle. Sä löydät sen, miten sinä voit loistaa sitä valoa. Ja Jumala haluaa aktivoida meidät kaikkia, että sä olet valmiina vastaanottamaan uusia uskovia, kun ei jos, vaan kun Jumala antaa herätyksen tähän maahan. Ja muutenkin ihmisiä tulee uskoa, vaikka olisi koko kansakunnan koskettavaa herätystä. Säkin oot jotenkin tullut uskoa jotenkin. Vai ootko tullut? Onko tämä uskovi käsi pystyy? Kato, halleluja. Eli me kaikilla on joku tarina oikeasti. Sulla on todistus. Jotenkin sä olet saanut sen uskolahjan. Ja mun kysymys kuuluu, että olisiko se lahja semmoinen, että sitä pitäisi jakaa eteenpäin. En syyllistäen, vaan kysyen. Ihan vaan kysymys. Voit nyökätä, jos se on semmoinen. Onko se jaettavaksi eteenpäin? On, juu. Ja evankelistuminenkin hakkaa takaraivossa seinääkin tässä nyökyttelyssä. Joo, kyllä. Mutta mä uskon siihen, että meidän jokaisella on tehtävä. Meidän jokaisella on se tapa, miten me voidaan tuoda sitä sanomaa. Ja sun ei tarvitse ajatella, että sun tarvitsee olla Tommi Kangas, joka menee perjantai-iltaisin ja muu oikein niin kaduille. Voi lähteä mukaan. Voi lähteä mukaan. Joo, en kiellä. Suosittelen jopa. Se on hyvä, kun uskaltaa suositella. Kova luotto. Uskotaan, että sä opit hyviä toimintamalleja. Toivotaan. Mutta on monta tapaa. Ja mä oon huomannut sen, että eihän mä ole lähtökohtaisesti evankelista. Kyllä mäkin silti menen aika ajoin kaduille. Ja mä oon huomannut esimerkiksi mulle se on ollut uskonvaikutuksessa semmoinen iso starttimoottori. Mä oon lähtenyt muiden mukaan. Voittamaan niitä pelkoja. Voittamaan sitä ahdistusta. Voittamaan sitä ihmispelkoa ja sitä häpeää. Monesti häpeä estää meitä. Mä ajattelen, että mitä ne ihmiset ajattelee ja katsoo mua, kun mä puhun Jeesuksesta tai mä annan joku lapun ja katsoo mua oudosti. Joo, voi olla. Mutta sun kannattaa prosessoida ja miettiä se, että mitä sitten? So what? Mä huomasin tänään, kun mä en ole niin kauheasti tehnyt tommoista, että laitan nyt lehteä postilaatikkoon. Mä huomasin sen, että kattookohan joku sieltä ikkunasta. Sitten mä, mitä ihme ajatus toi jo, että mitä väliä silloin? Ja vaikka joku avasi ikkunan huutus, mitä sä sinne laitoit? No mitä sitten? Mä voin vastata, että laitoin kuka sanomaan Jeesuksesta, että tuunko juttele sun kanssa. Tai ilmanen, tai jos ei sulle kelpaa ilmanen, niin voin mä sulle myydäkin tämän lehden. Mutta lähtökohtaisesti me ei kyllä toimita niin, mutta toisaalta, että miten vaan sä otat sen vastaan. Niin. Mutta siis hei, jos me oikeasti mietitään niitä asioita, mitkä pidättelee meitä elämästä sitä kutsuu todeksi. Jos me oikeasti pysähdytään ja mietitään, niin kuin typeriä syitä ne monesti on. Ja jos ei sulla olisi pelkoa, jos ei sulla olisi häpeätä, niin mieti, mitä sä tekisit, mitä Jumala on kutsunut sut tekemään. Ja mikä sua estää siinä? Mikä sua estää siinä? Tai onko pettymystä? Mulla oli pettymys pitkä aikaa. Mä olin kaduilla tyyliin joka päivä ja evankelia. Ja ihmisiä tuli uskoa jopa 10. Mutta siinä tuli se ongelma. Vaikka mä sain yhteystietoa ja tälleen. Mä en tiedä miksi näin.
mutta ne ei ottanut muuhun yhteyttä ja ne ei vastannut mulle, kun mä otin heihin yhteyttä. Tai jos joku joskus vastasi ja koitin sopia tapaamiseen, ei koskaan käynyt. Että on todella vähän, että pystyy edes yhtään, edes vaikka puolikkaan askeleen auttaa eteenpäin. En tiedä miksi, mutta näin. Ja sitten mä joudun siihen koettelemaan, että miten mä julistan evankeliumia, onko mun täys evankeliumin julistus ja sanoma ja niin edespäin. Ja välillä oli sitä, että saattoi sairaita parantua kadulla ja sitten julistaa evankeliumia ja otetaan Jeesus vastaan ja sitten hetken päästä taas se kaveri saa yhteyttä. Niitä on tosi paljon. Ja mä petyin ja mä en enää kertonut kellekään Jeesuksesta. Mä kyllästyin sen. Mä ajattelin, että tässä on mitään vitsin järkeä. Ihan sama vaikka 1 miljoona tulisi uskoa, mutta jos en halua seurata Jeesusta, mikä pointti tässä on. Mutta mähän en edes tiedä, mikä heidän tilansa nyt on. Mä vaan tiedän se, että he ei halunnut jatkaa matkaa mun kanssa. Ja mulla oli se sydän, ja mä kerroin heille, että mä haluan auttaa sua. Mä oon valmis vaikka kiertää sun kanssa kaikki tämän kaupungin seurakunnat, kunhan sä löydät paikan, missä sä saat mennä eteenpäin muiden kanssa. Älä jää yksin. Se oli mun sydän ja se on edelleenkin. Ja huomaa Turun Elävät Virrat seurakunnassa pastorina. Totta kai mä haluaisin, että ihmisiä tulee tänne. Että mä voin auttaa heitä. Mä haluan auttaa. Mä uskon, että säkin haluat auttaa. Sä haluat, että uusia ihmisiä tulee uskoa ja he tulee ja sä saat halata niitä ja rohkaista niitä ja kertoa, missä kohtaa sä löit sun varpaas siihen kiveen ja voit kertoa, että ei kannata tehdä samaa juttua. Vinkki, vinkki. Että ehkä joku pääsisi vähän helpommalla. Totta kai me halutaan, mutta ennen kaikkea me voitetaan ihmisiä Jumalan valtakuntaan sisälle, hänen armostaan. Ja tässä kaupungissa on monia seurakuntia, tässä kaupungissa on monia uskovia. Me ollaan yhtä Kristuksen ruumista ja pelataan samaa maalia. Me pistetään potkuja sinne vihollisen maaliin ja yhdessä tiiminä. Ja me rakennetaan samaa näkyä, samaa Kristuksen ruumista, saman Kristuksen ruumiin jäseninä. Halleluja. Mä ihan lyhyesti sanon vielä yhdestä näystä teille, mikä on myös Jumala nostanut uudelleen viime aikoina. Ja oli hauska tuolla eilen oltiin kristillisen raittiusseuran tiloissa niin yhteyspäivillä ja sekin oli jo tosiaan useamman vuoden ja toi Marie Hedmankin muisteli, että ehkä ollaan ekan kerran oltu mukana 2018. Mäkään muista, että tarkkaan, mutta näin se varmaan oli. Ja kun kuvankin oli poiminut ja missä olin ylistämässä siellä kas kummaa. Niin. Mikä mun pointti oli? Niin. Pointti oli joku. Mutta. No, mennään tähän sanaan sitten. Niin, nyt mä muistan sen pointin. Niin, joku sanoi sen illan jälkeen, että hän näki kuvan liitonarkista. Ja hän koki, että se puhutteli Jumalan pyhyydestä. Liitonarkki. Ja näinhän se on. Ja me tiedetään vanhan testamentin liitto, mutta me tiedetään myös uusi liitto, jossa me nyt olemme uuden liiton ajassa Jeesuksen Kristuksen sovitustyön kautta. Uusi liitto Jumalan kanssa, halleluja. Me saadaan sen liiton lapsia. Ja meillä on pääsy kaikkein pyhimpään. Mä lainaan, tässä on eräs henkilö sanonut, että todellinen pyhyys ei ole sääntöjen seuraamista, ja se syntyy ainoastaan Jumalan läsnäolossa. Se löytyy esiripun takaa, johon meillä on Jeesuksen veren kautta pääsy. Astukaa rohkeasti valtaistuimen eteen. Pyhyys paljastetaan meille, kun opimme tuntemaan Jumalaa. Onko hyvin sanottu? Saija sanoi tämän viikko sitten muistaakseni. Mä itse asiassa muuten kaivelin hänen useitakin saarnoja esiin ja täytyy sanoa, että on valtavaa ilmestystä. Kannattaa oikeasti olla korvat ja sydän auki. Mutta kuitenkin se liitto, missä me olemme, on jotain suuremmoista ja tämä nainen, jonka nimeä ei muista tai tiedä, niin oli myös nähnyt liiton narki. Ja Joosuan kirja luku 3, niin
puhutaan myös liiton arkista, kun Israelin kansa kantoi sitä ja pyhä papisto kantoi sitä liiton arkkia. Ja siellä oli se Jordanin virta, joka erotti Israelin kansan siitä luvatusta maasta. Että luvattu maa on tuolla puolella. Mutta heidän piti ylittää se virta ja se oli iso virta. Mutta Jumala antoi jo sanan Joosualle, että hän tulee tekemään ihmeen, että valmistautukaa kansaa, että sinä ja sinä hetkenä me menemme ja tapahtuu näin. Ja he saivat ennalta kuulla, mitä Jumala on aivoitellut. Ja me ollaan saatu ennalta kuulla jo Suomen kansalle, mitä Jumala on aivoitellut. Miettikää sitä. Profetia. Ja samoin oli Joosua-kirjassa profetia siitä, mitä Jumala tulee tekemään. Ja se oli tämmöinen profetia, joka tapahtui hyvin pian. Siinä oli muistaakseni 3 päivää vaan siihen. Mutta heidän tuli valmistautua, kansan tuli pyhittäytyä. Ja se on nyt menossa. Sun tulee pyhittäytyä. Mitä se on? Miten sä sen teet? Ei se ole sun omia suorituksia. Tästäkin Saija opetti hiljattain. En tiedä, otinko mä sen ylös. Mutta se pyhitys on tietenkin Jeesuksen veren kautta. Meillä on uusia luomuksia Kristuksessa. Me olemme vanhurskautettu. Me olemme uuden liiton lapsia. Ja kun me pysytään Kristuksessa, hän pysyy meissä. Eli me vaelletaan valkeudessa. Ja me ei jäädä johonkin tietoiseen syntiin makaamaan, jolloin me olemme synnissä. Meidän tulee elää parannuksen teossa sinne puhtaudessa, pyhyydessä. Että se on se sydämen asenne. Se ei tarkoita sitä, että sä joskus voisi kompastua. Mutta sulla on se sydämen asenne, että sinä haluat elää pyhästi ja puhtaasti ja tehdä hänen tahtoonsa rakas. Ja se motiivi on rakkaus, ei pakko, ei ulkoinen muotomeno. Ja Jumalan kansaa kehotettiin pyhitykseen ja hän kehottaa meitä pyhitykseen. Ja se on se tie seurakunnalle, Kristuksen ruumiille. Ja liian usein me katsotaan tälläkin hetken olosuhteita, mitä meidän kansan päättäjät päättää. Ja siellähän on uskovia päättäjiä ja siellä on ei-uskovia päättäjiä. Uskovat toivon mukaan ainakin niin ajavat sitä, mikä on Jumalan mielen mukaista. Mutta mä uskon siihen, että meillä on enemmän valtaa seurakuntaan kuin me ymmärretään. Ja se valta on hengen maailmassa, ja hengen maailmassa, kello on valta, niin sillä on valta myös reaalimaailmassa, niin sanotusti tässä, mitä voimme käsin kosketella. Ja meidän tulee tiedostaa se meidän roolimme, meidän tehtävämme on elää sitä pyhityselämää, kuuliaisena Jumalalle. Ja niin kuin Jumalan ohjeet tuli, niin oli erotettu papisto ja heidän tehtävä oli kantaa liiton arkkia. He astuivat sen Jordanin virtaan ja se virta katkesi. Ja se virta kuvastaa myös sitä vihollisen vastustusta, mutta meidän täytyy pyhittäytyneenä liitto edellä, Jeesuksen veri edellä mennä siihen, mihin Jumala on meidät kutsunut sun henkilökohtaisessa elämässä ja seurakuntana Kristuksen ruumiina. Ja meidän tulee mennä se liitto edellä, Jeesuksen risti edellä, Jeesuksen täytetty työ edellä. Me isketään se siihen viholliseen eteen ja sanotaan, se on täytetty työ, voitto on saatu. Ja siihen katkesi vihollisen pelleilyt. Ja se pätee sun elämään. Se pätee sun terveyteen. Se pätee sun talouteen. Jumalan sanan totuus. Mitä täältä ei löydy, niin et sä vois sitä soveltaa, mutta mikä täältä löytyy, niin sen sä voit soveltaa. Meillä on annettu usko. Siitäkin Saija puhuu. Mä siitä aika paljon Saijaa, koska mä koen, että moni on vähän huonosti kuunnellut. Olen vielä käynyt ihmisten kanssa keskustelua. Eli meillä on annettu uskon lahja. Me on saatu ottaa vastaan usko Jeesuksen Kristukseen. Mutta sitten on kysymys siitä, mihin me uskomme. Mihin sinä uskot? Ja sillä on aika iso vaikutus. Jos sä uskot, että sä olet mitätön, halpa-arvoinen, ei susta ole mihinkään, se on varmaan virhe, kun joskus sait jonkun profetian tai joskus koit kutsua johonkin Jumalan asiaan ja tehtävään. Sä uskot valheisiin ja silloin sä lamaannut ja silloin sä et toteuta sitä, mitä Jumalan kutsun sut tekemään. Mutta Jumalan sanan totuus tekee meidät vapaaksi. Ja kenet poika vapauttaa, niin hän on totisesti vapaa. Eikö näin? Aamen. Halleluja. Mutta tämä on se Jumalan kutsu. Meillä on erilaisia rooleja ja tehtäviä, tosi tärkeä niin hengellisiä johtajillekin, että me täytetään oma roolimme ja oma paikkamme. Mutta se ei jotain julmaa, jotain rakkaudetonta,
vaan se on, että minulla on joku tehtävä. Sinulla on joku tehtävä. Ja meidän tulee yhdessä täyttää tehtävämme ja kutsumme. Ja mä näen sitä täällä ihan Turun kaupungissakin, että Jumala on valmistamassa niin johtajia, seurakuntia ja uskovien yhteisöjä ja yksilöitä siihen, että me astumme johonkin uuteen. Se on käsillä. Se tapahtuu. Se tapahtuu pian. Mutta se ei lopu siihen tietenkään. Se luvattu maa ei ole jotain, että nyt loppu vastustus, vaan siellä on ne kaiken maailman kansat, ne, jossa on epäjumalan palvontaa ja kaikki se vihollisen varustukset, jotka täytyy murtaa maahan. Mä uskon, kun tulee se ratkaiseva läpimurto, kun mä kuulee siitä, tässä palataan siihen ensirakkauteen, palataan pyhitykseen, niin Jumala antaa läpimurron seurakunnalle. Ja se vihollinen, siinä on niin se vihollisen virta ja muuri vastustamassa. Hän tietää sen, kun se murtuu. Ja varsinkin uskovien yhteys tapahtuu tässä kaupungissa. Jotain isoa murtuu. Jotain isoa murtuu. Ja vihollinen tietää sen. Ja se on yksi, mitä tässä kaupungissa tapahtuu. Että vihollinen oikein kiljuen juoksee täällä estämässä uskovien yhteyttä. Mä oon itse henkilökohtaisesti monin tavoin nähnyt sitä. Ja niin johtajien keskuudessa, joka on seurakunnalla jopa palvelusmuoto, että he kritisoivat ja arvioivat muita julistajia ja seurakuntia. Ihan seurakunnan virallinen palvelusmuoto tässä kaupungissa. Ja tässäkin kaupungissa on vuosikymmeniä ollut henkilöitä, jotka päättävät, ketkä pääsevät yhteyteen ja ketkä eivät. Ja kriteerit ei löydy Jumalan sanasta. Voin kertoa sen. Mä en sano siitä enempää, mutta heidän kriteerit hengellisten johtajia ei löydy tästä sanasta, vaan heidän omasta päästään. Ja ne on niitä verkostoja, joita ihminen on kutonut ja rakentanut. Ja tiedetään kyllä, kuka siellä takana niitä verkkoja kutoo. Ja tavoitteena on estää yhteys. Mutta kun se läpimurto tulee, niin vihollisen on paettava. Ja meidän tehtävä, sun tehtävä on ottaa se paikka haltuun ja se maa haltuun, mistä Jumala on sulle puhunut. Noustaan yhdessä ylös. Eli vielä semmoinen kehotuksen sana, että Jaakobin kirjassa puhutaan miehestä. Ehkä naiset on vähän viisaampia. Olen monesti huomannut jopa näin. Mutta siellä puhutaan miehestä, joka menee peilin eteen ja lähtee siitä ja unohtaa, miltä hän näytti. Annetaan nyt vähän naisille tunnustusta. Oikeasti naisia on poljettu tosi paljon uskon varjolla maahan. Mä sanon, että niin kuin Saijakin sanoo, että meillä on perhe. Meillä on miehillä ja naisilla on tärkeä rooli. Me täydennämme toinen toistamme, niin kuin Kristuksen ruumiin jäsenet täydentää ja niin kuin aviopuoliset täydentävät. Ei mies voi itsekseen lapsia saada aikaiseksi, eikä nainen itsekseen. Esimerkiksi, jos mietitään, se vatsakumpu ei kyllä mikään raskauden merkki, Tommi. Niin, mutta oikeasti se on hengellisestikin näin jopa. Mä sanon sen, että jos sä koet sitä, että sulla on niin parannuksen tekoa suhtautumisessa miehiin tai naisiin Kristuksen ruumiin jäsenenä, niin tee parannus siitä, jos Pyhänkin puhuu sulle, että sulla on vaikka haavoja, mitä miehet on saanut aikaan, tai haavoja, joita naiset on saanut aikaan. Koska me tiedetään, että jos syntiin lankeemuksessa vihollinen tuli erottamaan miestä ja naista. Vihollinen tuli siihen miehen ja naisen väliin. Ja mies ei ollut oikea paikka. Hän oli naisen vieressä, kun vihollinen tuli puhumaan siihen. Miten Eeva muuten olisi voinut ojentaa sen kielletyn hedelmän. Mies ei hoitanut hommaansa loppuun asti. Hän ei astunut siihen Eevan ja käärmeen väliin ja sanonut, että nyt riitti vihollinen. Miehen tehtävä on suojella ja varjella ja rakastaa niin kuin Kristus rakasti. Ei paina alas. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Ja Herra, pyydän, että teet työsi meissä.
Sä näet, että ketkä on jäänyt vähän niin kuin matkalle ja mennyt sivuun sinun kutsustasi ja sitä polta, mitä sä olet viitoittanut, Herra, halleluja. Auta ja palauta, Herra, jälleen meidät oikealle tielle nimesi tähden. Ja Herra, anna anteeksi, että niin monesti me ollaan oltu kuulijoita, jotka unohtavat, mitä he kuulivat, tai näkijöitä, jotka unohtavat, mitä he ovat nähneet. Herra, anna anteeksi, että niin monesti sä oot eri palvelijoiden kautta antanut sanan opetustakin minullekin vuosien saatossa ja niin hidas olen ollut kuulemaan, Herra. Auta meitä kuulemaan, auta meitä näkemään ja auta meitä ymmärtämään. Anna meille sun reema sanasi, sun elävä sanasi, Herra, ettei meillä ole vaan lokos, se kirja, mitä me luemme, vaan että Pyhä Henki tee meissä eläväksi. Tee meissä todelliseksi, niin että se vaikuttaa meissä tahtomista ja tekemistä, ei pakosta, vaan sydämen vapaasta halusta ja ilosta ja rakkaudesta, halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Ja tässä hetkessä oikein saada tehdä parannusta kaikesta passiivisuudesta, kaikesta itsesyytöksestä ja siitä, että me on laitettu itsemme sivuun. Herra, sä et ole useimmissakaan tapauksissa ollut se, joka on laittanut jonkun sivuun, vaan me itse useimmiten olemme sen tehneet, Herra. Me itse usein olemme sen tehneet, että me olemme astuneet sivuun, me olemme paenneet kutsuasi. Koska on tullut pelkoa, koska on tullut pettymystä tai mitä tahansa, olosuhteita, elämän haasteita, sairauksia, rajoitteita. Mutta Pyhä Jumala, kiitos, me saadaan tehdä parannusta. Kristuksen ruumis saa tehdä parannusta, seurakunta saa tehdä parannusta ja palata ensin rakkauteen. Ennen kuin siellä sanotaan, että muista niitä ensi rakkauden tekoja, niitä hedelmiä. Voidaan palata siihen, muistella sitä rakkautta, joka oli ennen niin palavaa, jos se on hiipunut. Me voidaan muistella sitä ja palata siihen. Palata siihen rakkauteen, sinun läheisyyteen ja läsnäoloon. Että me seurakuntana saamme olla sillä paikalla, johon me kuulumme tässä Turun kaupungissa ja Suomen maassa. Halleluja. Kiitos Jeesus. Jos sä koet, että sä olet laiminlyönyt jotakin kutsua sun elämässä tai joku asia, missä sä olet kapinoinut Jumalaa vastaan, niin sä voit Herra edessä tässä hetkessä olla ja voidaan yhdessäkin sanoa, että anna anteeksi minulle, Herra. Anna anteeksi, Herra. Palauta minut oikealle tielle, nimesi tähden. Oi Jeesus rakas. Valanessa kalana ne heijassa, kanama heijassakin, niin kuin fuonanassakin edessäkin. Nanassa, kananassa. Hommaijassa, maijassakin edessäkin. Olla vaan hetki tässä Herra edessä. Kiitos Jeesus, korannassakin. Jeesus rakas, kiitos Herra. Kiitos Herra, tässäkin huoneessa on niitä ihmisiä, joita sä olet kasvattamassa ja nostamassa johonkin niistä 5 virrasta, Herra. Palvelemaan Kristuksen ruumista laajemmalti, kun he osaavat kuvitellakaan. Herra, kiitos sä vahvistat heitä ja autat heitä ja että hei, hypi yli niiden askeleiden, joita sä oot tarkoittanut heidän ottava. Ja kiitos Herra, sä annat jokaisen kutsun, kaikki roolit ja tehtävät. Me saadaan jokainen olla sinun huoneesi rakentajia. Kaikkia meitä tarvitaan. Joka ikistä tarvitaan. Halleluja. Ja meillä on sama palkka. Halleluja. Kiitos Jeesus. Niille, jotka tulee myöhemmin työmaalle ja tekee päivän duunia ja sitten pidetään juhlat, kun kohde tuli valmiiksi, niin Herra, sä määräsit niin, sun valtakuntas laittoi niin ihmeisiä. Sä määräsit meille saman palkan ja me ei tule kadehtia, vaan meidän tulee iloita, koska se on yhteinen päämäärä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Ja kun toinen menestyy, niin se on meidän menestyminen. Halleluja. Kiitos Jeesus. Me iloitaan siitä, mitä sä olet tehnyt,
teet ja tulet tekemään. Kiitos Herra, että sä jälleen rakennat, ennalleen asetat asioita, joita vihollinen on ryöstänyt tässä maassa, halleluja, seurakunnalta. Kiitos Herra, sä palautat sen auktoriteetin meille ja oikeastaan se on meillä, mutta että meillä on se ymmärrys siitä, Herra, mitä meillä on. Joka ikisellä uskovalla. Jeesuksen nimessä ja veressä mä nuhtelen kaikkia pelkoa, mikä estää avaamasta suun ja kertomasta Jumalan ihmetteoista. Mä sidon sen pelon Jeesuksen nimessä ja veressä ja sen valhe, joka sanoo, että en minä voi rukoilla sairaiden puolesta. Sinä voit, halleluja, kiitos Jeesus. Sinä voit. Kristus meissä kirkkauden toivo. Annetaan sen kirkkauden loistaa. Aamen. Ja jos sä kaipaat rukousta, niin mä voin tässä palvella rukouksia. Sanotaan sinne Facebookiinkin, niin heipat teille siunausta.